No niin, huomenta vaan. Tosiaan eilen laiteltiin autova käyntiin ensimmäistä kertaa ja nyt siihen pitäisi sitten ruveta sitten tämmöisiä kylmäkäynnistyssäätöjä voisi vähän katsoa, jos se lähtisi käyntiin. En tiedä lähteekö käyntiin, mutta me ajattelin kokeilla kuitenkin. Se on nyt jäähtynyt ja starttikin on kylmä, että hirveellä tuulella jos se lähtisi käyntiin. Akun latasin täyteen eilen ja se näytti äsken jännitettä 12,85. Eli tarkoittaisi, että akku olisi täynnä. Mutta tässä on nyt hetken aikaa ollut tietokone päällä ja virta päällä. Nämä laitteet hai sinällä ihan hirveästi virtaa vie kyllä. Yksi merkki valo palaa ja lampdan näyttö on päällä ja ohjalaitteella on varmaan virta päällä. Niin. Ja nyt ei ihan hirveästi virtaa vie, mutta se oli jo äsken näytti 12,4 volttia. Vähän niin viittaa siihen, että tuo ei ole kovin hyvä tuo akku, mutta mä ajattelin, että joka tapauksessa kokeillaan, että jos se sattuisi lähteen käyntiin, niin nyt kun me tiedetään, että meillä se on niinku se bensakartta on kohdallaan suurin piirtein, kun moottori on lämmin, eli kylmärikastuksia ei ole. Ja nyt jos se sattuisi lähteen käyntiin, niin minä pääsen säätää sitten lämmityskäytön rikastuksia. Se on nyt vähän yli 0 astetta. Jäähdytysneste on 2,1 astetta, niin se on tuossa 0 yläpuolella vähän matkaa. Niin 34,8% on suurin piirtein rikastusta tuossa nyt. Niin mä rupean sitten sitä mukaan, kun se lämpenee toi kone tänne päin menee, niin säätää sitten trimmiä sitten. Eli ihan prosenttilukemia tuossa noin. Jos se käy rikkaalla, niin mä pienennän ja jos se käy laihalla, niin mä suurennan sitä lukemaan. Niin kokeillaan pyöriikö se tuolla startilla vai eikö. Ja mietitään sitten uusi yritys. No niin, katsotaan miten käy. No pyöriä lähti käyntiinkin, mutta sammahti sitten. En kerinyt katsoa nyt, että kerkisikö toi laajakaista mukaan, mutta. Olisiko ollut peräti sitten laihan puolella, kun hetken aikaa eli after startti, täällä after startti rikastus hetken aikaa, 10 sekuntia suurin piirtein on rikastusta, tai parikymmentä sekuntia suurin piirtein on rikastusta after starttia, että olisiko se mennyt laihan puolelle ja sitten sammahtanut. Se tuolta rupeaa pienenee toi after startti rikastus. Niin koitetaan kohta uudestaan, kun mitenhän tässä tää lokkeri toimii. Tossa on start recording. Katsotaan, jos me saadaan tallennettua jotain tonne datalogiin. Mä nyt en oo ollenkaan varma, mutta koitetaan uudestaan miten käy. Semmonen 12, aika hyvä. Nyt rupee menee laihalle 13. Tuosta voitais vähän lisätä tohon. Mä pystyn plussa ja miinus nappuloilla lisäämään tosta kätevästi. Vähän lisätään vielä tuohon. 12,5 AFR tällä hetkellä. After startti on jo nollilla ollut pitkä aika.
lähtee kyllä käyntiin. Kohta menee tuo pallero tonne seuraavaan pykälään, niin ruvetaan kattoo. Tällä hetkellä aika hyvä, 12.5. Mä pien kaasupolokimella pien semmonen 1000 tai 2000 kierrosta suurin piirtein. Pikkasen rupee menee niinku laihalle, mä otan tuolta tohon seuraavaan ruutuun ja vähän plussaa tosta. 2x3. Kakstoista puolla taas se on. Aika hyvä. Vielä yksi pykälä. Lämpiää aika nopeaa tää kone. 36 on nyt. Tuolla rupee menemään tonne seuraavaan ruutuun pikkuhiljaa, niin sitä sit ruvetaan säätää jos tarvii. Joo, rupee menee laihalle 13 tietä, millä vähän annetaan lisää soppaa. Vielä vähän. Mä tajia kuvatakin minne sattuu. Kohta alkaa menee jo tonne seuraavaan ruutuun sitten. Kohdalla on kiinni tuota jo nolla rikastusta sitten, että sit menee ihan puhtasti kartan mukaan. Täällä näkyy kokonaan polttoaineet rimmi 6.2%, eli tässä on sit laskettuna yhteen erilaisia imuilman lämpötila ja jäähdytysnesteen mukaisia korjauksia ynnä muuta, niin
80 ja korjausta on joku 1,7%. Aika lähellä aletaan olla. Nyt se on siinä tyhjäkäynnillä omillaan. Sori, kun mä välillä kuvailen ihan minne sattuu, että mutta... Joo. Tämmönen hyvä setti tota vettyä, tuo kylmä rikastus, niin me saatiin käytyä läpitte se koko toi niinku, se oli se moottorin lämpötila oli 2 asteesta tänne lämpimäksi asti, niin tuota saatiin ja nyt ollaan aika lähellä varmasti jo totuutta tossa noin. Et tota, aika jees. Ei ollut vaikea homma, vai oliko? Joo. Jääpäs kokeile, saisinko minä tän auton ulos lähtemään tästä. Mun pitää noita sähköjohtoja vähän tota... ottaa, mulla on täällä virtajohtoja ynnä muita, niin palataan kohta. No niin, mulla on tota... Mulla pitää tuo sähköjohto olla tossa tota tietokoneessa kiinni. Siinä on niin huono akku, että sammuu melkein samaan tien, niin... Katsotaan, toivottavasti se ei jää pyörä alle toi sähköjohto, niin... Mä koeta, saaks mä lähtemään tän ulos tästä, näin. Tää on melkoinen laukaisu laitettää kytkin tässä, että katsotaan miten käy. Se melkoinen laukaisu laitettua kytki, mutta justa mie sen ulos sai. Ei ihan jäänyt tuo sähköjohtokaan pyörän alle. Joo. Eiköhän tää video ollut tällä kertaa tässä.
Morjens!